Haetaan hyvä pudotus tulee. Tuleeko myöskin vetopaikkaa, ei ainakaan suoraan Keitalle. Sitten Taki. Hyvän näköinen pallo Ginzarion päineen välissä, mutta ahdistettuna pusku on. Viime kaudella kävi hieman haistelemassa sitten muita metkuja, kun pelasi liettualaisen Panevesi sinne paidassa. Kraidelle hyvä vastaantulo. Kalabatamaa kyllä ennakkosuosikiksi tähän otteluun, kun nyt tullaan hyvän näköisesti. Otto Ruoppi lähtee ottamaan tilaa pois, sijoittaa, mutta Timburilta jalkatorjunta, vai onko siinä Vasile Jardan, joka ottelun tuo veikkauksen kerroin näytti Kupsille ainoastaan reilua 1,30. Sadiku ei pääse kenkäisemään ja vieraat purkavat, laittaa nätin näköistä ristipalloa. Saku Savolainen, nyt olisi miestä boksissa. Savolainen takaviisto, Ruoppi laukoo, mutta veto jää vähän vaisu. Lyhyellä pelataan ja Jardan lopulta laittaa taka-alueelle. Lupano, pallo jää pomppimaan sitten. Aikamoinen kenkäisy Hennos Asmelashi. Nyt lähtee Dani Lupano. Sibiri Keita nyt oikealla lailla Kalabatamaa haetaan, mutta pitkäksi menee. Keita pitää edelleen palloa itsellään, leikkaa keskustaan. Sen jälkeen takaisin oikealle. Kalabatama. Hyvän näköinen keskitys. Ginzari on tulossa nyt ikään kuin pimeästä kulmasta. Näytti, että Kraidel ei oikein ehkä tiennyt, että Ginzari on tulossa nyt katveesta mukaan. Otto Ruoppi. Erinomainen pallo. Luilu Tumba. Sadiku ajoi kyllä itse paitsi on myöskin tilanteessa, kun syöttöä ei kuulu. Arifi. Sisään pallo tulee hyvin. Sadiku on välissä. Sadiku on myöskin paitsiossa. Ja Loilu Tumbalta Ruopille. Ruoppi näkee vielä Pennasen. Petteri Pennanen, mitä keksii? Kups-kapteeni pyrkii laukamaan, mutta laukaus peitetään. Antvi tulee väliin. Pallo pomppi. Vuotias Otto Ruoppi pelaa kyllä todella kovaa läpimurtokauttaan. Kun Arifi pyöräyttelee taitavasti, olisi paikka vaikka lähtee itse kokeilemaan. Pelaa vielä Pennaselle. Pennasen paikka, mutta Timbur torjuu ja Antvi laukoo. Antvi laukoo valtavasti ohjaiselle paikalle. Laadukkaita palloja kyllä. Hennos Asmelaas on pystynyt toimittamaan, kun nyt avautuu vetopaikka Kali. Vasuri suhisee, mutta suhisee kun Ari kääntää. Arifi puolittain välissä. Kali hakee jälleen vetopaikkaa nyt tällä kertaa oikealla jalallaan, mutta yli menee ja nyt siellä on edelleenkin Agon Sadiku Kupsi. Ruoppi. Sadiku ei nyt oikein odota syöttöä ja pallo pomppii lopulta Pennaselle. Pennasen vasuri on aika epätoivoisen näköinen kyllä pienestä tilasta ja peidettynä. Nostaa taka-alueelle hieman liian pitkäksi menee. Savolainen kovaa taistelua jälleen Jordan ottamassa osumaan. Luilu Tumba taistelee pallon Ruopille. Uudestaan Luilu Tumba. Taka-alueelle Sadikua haetaan ja pallo kimpoaa ylärimaan nyt omista pelaajista. Ja lopulta Milsami Asmelaas, joka tulee nyt aika holtittomasti, mutta Kups tulee puolestaan jälleen uudestaan Arifi. Sitä voisi joko lähteä itse kokeilemaan. Arifi laukoo, mikä torjunta Timburilta! Petteri Pennanen 1-1 tilanne laidalla Sibiri Keitaa vastaan. Sadiku lähtee puolestaan itse laukamaan ja Timbur tippaa pallon. Ja siellä nyt pyöritään. Antvi nostaa korkean pallon. Savolainen ei saa sitten yhtään tästä kohdistettua ja maali pottelee. Luilu Tumba. Löytyykö jalkaa vapaaksi vielä? Tarjotaan Sadikulta heikko siirto, mutta Pennanen taistelee pallon peliin. Sadiku laukoo pienestä kulmasta. Timbur torjuu, oli vaan erikoinen. Miettinen purkaa. Asmelaas lähtee itse laukomaan. Ihan pirtsakka kokeilu, mutta reilusti maalin ohi. Vielä pallon eteenpäin. Nyt sitten revitään oksasta. Ja edelleen revitään. Peli saa jatkua. Ruoppi nyt on tilaa. Petteri Pennanen avopaikassa. Timbur tulee vastaan ja pelastaa. Voi he... Jardan. Uudestaan Frederik Taki. Lähtee keskittämään. Siis se purkaa. Lupano.
Sisse sitten tapellaan jatkopallosta Sadikulla. Ei saa sisään! Onko siellä Jodapäinen välissä maaliviivalla? Uhrautuvasti pystyy purkamaan Sisse. Nyt tullaan sitten aika railakkaasti sinne tukialan puolelle. Pennanen yrittää nostaa, mutta ei nostaa omilleen. Ottihan Abdul Joda aikaa. Oksanen erinomainen tatsi. Ruoppi. Luilo Tumba juoksee linjan taakse, mutta juoksee itsensä paitsi. Ruoppi yrittää sitkeästi päällä sinne, mutta ei saa palloa perille. Jardan, Ginzari. Arifi olisi vieressä. Pennanen käyttää Arifilla. Sitten pääty rajalle. Pennanen hakee keskitystä. Kimmokken kautta. Jälleen päädystä yli. Sise. Jälleen pitkää palloa. Sadikua haetaan. Lupana välissä. Pennanen irto palloa. Nyt vasemmalla tulee mukaan. Clinton Antwi. Siellä on myöskin Sadiku. Sadiku siirtää. Antwi yrittää siirtää sitten keskelle, mutta Dani Lupano on välissä. Kyllä uhrautuvasti ja kierrokselle. Nyt tullaan sitten vieraiden toimesta. Nabil Kali. Hyvä pallo tulee. Chele pelaa keskustaan. Kalabatama ei saa vetoa aikaan. Nabil Kali kääntää vasurille, hakee vetopaikkaa, pallo kimpoilee Ibrahim Sisseelle, sitten uudestaan Kali. Ginzari, Kalabatama, nyt seuraava peliliike, katsotaan tämä tilanne ensin, Kali. Uudestaan Kali, hakee vetoa, pallo kimpoaa, Kraidelle ei saa pidettyä palloa pelissä ja Pennanen saa keskityksen maalin eteen, Ruoppi irtopallo ja nyt se menee sisään! 7. Jarkko Visso ollut valmentamassa 3 euroottelussa. Kun nyt vieläkö tulee Ruopin paikka, ei vaan, että Timbur pääsee väliin. Niin Jarkko Visso ollut valmentamassa 3 euroottelussa. Kali. Ei se Kali totta kai ole, kun Kali nyt lähtee hakemaan omaa vetoa, mutta ohi menee. Lähtee itse kuskaamaan. Hieno pallo pystyy Ruoppi. Lippu ei nouse palloa maalin eteen, mutta jää liian taakse. Ottaa nyt tuttavuutta moldovalaispelaajien kanssa. Heinosen pallo eteen. Se jää pomppimaan ja pomppii vielä uudestaan kulmuriksi. Oikealle. Cheleä haetaan, Savolainen on päineen välissä ja Savolaisen päästä pallopäädystä yli. Nukkaan näköinen kestys, mutta Sisse roikkuu omissa korkeuksissaan. Pallo jää vielä pomppimaan vaarallisesti. Daniel Lisu pääsee kokeilemaan vasurilla, mutta ohi menee.